Paka, minä haluan tulla takaisin. Päkäis vasta lähtee. Ei se sen vehkeet kanssa. Kyllä nyt hei oikeesti, se tulee hei muijaa. Eikä tuu ennen kuin sä oot rakentanut se aitaa. No ei tuu. Ostakaa ne kamat, niin tehdään se. Täytyy Vähän hakea. hakekaa tai jotain. Tai varastetaan just. Laita sen rintaan vielä. Niinku ihan siinä. Meni nenäksi. Pitäkää kiinni. Voi rapukka. Nyt sulla on kaikki karvat täältä takaa ihan hiakas. Etujälki. Aika haluaa takaisin. Voit tuosta kaulaa. Haluatko saippua? Et sä suuhun sitä saa. Anteeksi Saippu, mitä sä teet? Siihen kaulan alle, siihen kaulapalle lähelle. Olisit ehkä vähän niskavilloja. Aika naukku. Kerrankin mä oon puhdas. Mä voin taas kustaa. Ei luettaan päkälle. Pane kätti myös juo. Eihän No niin, kaljassakaan lue, että se on teinipojille. Ei meillä ole kaljaa. Niin mut ootte ottanut joskus. Ei huuhtele. Tää laituri. Laituri karkaa. Varakaa, ettei päkä jää laituri alle. Pidä sitä siinä, vedetään vähän tuohon. Kato mikä spideri täällä. Ihan homma. Pidemmälle. Aina pidemmälle. Mä haluan mennä tänne muuta. Onko se joku tyttö? Päkäkin menee nyt. Säme. Koska päkä on eläin. Oot säkin. Säkin Kato oot miten päkä. paskaa. Mitä voi paskaa? Aina pidemmälle. Hukkuu. Osaahan se uida. Kaikki ne jalkaiset osaa uida. Ai osa. Osa. Kun se uida. Siinä paikkaa. Noniin. Päkä takas. Siinä hyvä. Hyvä päkä. Päätä mun eteen. Sitten vielä esipesu. Ota nyt kun se on. Saippua, että Hyvin uiju. musta tuntuu, että se ei kyllä ui. Pitäkää kiinni toi niska, pitää saada huuella. Vauhtia sitten hukkuuko? Ei häpyy. Katso Varmaan yhtään tää tulee jalaa. Jala. Varo. Tuu nyt vaan. Oi! Tähti huoli. Viisalika! On niskas on vielä saikka. Joo. Tuu pois hei. Jätä se takas. Siinä olisi hyvää apilaa. Takaisin. Vauhtia sit. Onks toski? Pesi sarvetkin. Haluatko saippua? Aika, niin mä voin viimeinkin huudia mun perään. Haluatko ton harja? Muitetaan se vielä kerran. No, Päkä kipeä Nyt laita. se uut. Päkä tuu takas. Tuu takas. No niin. Nyt vaan kengät jalka. Missä se harja on? Älä koo komee herra. Pitäkää kiinni. Mä menen niinku kopa. Voi meidän Ylväntä vuosihuolto. Kyllä tuli kaunis. Se munakarvoissa on vielä jotain. No se on tota hiekkaa tuolta järvestä. Mitä sit se on jotain paskaa. Takut suoriksi. Nyt fööniä vähän keeliä. Tässä nyt kunnon irokeesta on kesken. Ja sit takaisin.